seuraava. No, mun roolini on olla kertojana. Kantava voima, ehkä tunteiden tulkki. Mä oon tässä näytelmässä Hippolyte. Hippolyte on Amazonin kuningatar. No mitä se Amazonin kuningatar tekee tässä sitten? No, meidän ohjaajalla on ihan joku oma visio tähän, että mennään häneen mukaan tietenkin. Tässä on Hermia. Hei! Hermia on kuitenkin vähän semmonen nätti ja söpö. Tiedätkö vähän enemmän? Voitaisiin oikeastaan ottaa sillä tavalla, että jos Hermia, otetaan varti yli tässä sun haastattelu, niin kuin sovittiin, ja jatketaan Hippolyten kanssa tässä hetki. Että... Onks tää päällä? Mä näyttelen Theseusta tuossa kesällä unelmassa. Isojen ja kuuluisten ohjaajien kanssa. Spielberg, Tarantino, mitä näitä nyt on? Luulen lavastaja. Kerrotko vähän tämän näytelmän juonesta? Mä näyttelen kentauria. Se on semmonen mukava lungijävä. Mä oon tosiaan kentaurin peräpää. No jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin tavallaan me itse on se unelma. You're unbelievable. No mitä mä luulet? Minä olen tämän näytelmän ohjaaja, eikö se nyt päälle päin näy? Mähän olen tehnyt kaiken Shakespearein tuotannon. Opiskellu? No mitä sillä on tekemistä minkään kanssa? Missä olet itse opiskellut toimittajaksi? Ne on parasta mitä tästä maasta löytyy, mutta se nyt ei ole kovin paljon. Ne odottaa multa ohjeita, ne odottaa multa luotsausta, ne odottaa sitä, että mä näytän niille suunnan. Mulla ei ole todellakaan aikaa tämmöseen typerään vaahtoamiseen. Ei tällaista paskaa mistä katsoa! Vaihdukaa jo kotiinne!